onnettomuuspaikan pelastus- ja raivaustyöt käynnissä ja tie on suljettu liikenteeltä. Pelastuslaitos on paikalla ohjaamassa liikennettä. Hetkisen kuluttua taajuuden valtaa Adele, kappale nimeltään Set Fire to the Rain. Nova Stage. Livenä Radio Novan studiosta. Jenni Vartiainen. Ensimmäinen kerta kun nähdään kuitenkin suissuja. James Blunt. Radio Novan live-studiossa. Sunrise Avenue. Tiistaina Radio Novan konttorissa lupaan olla hitillään läpimurron tehnyt Nopsa Jalka. Mukana Stagella myös Eetu. Nova Stage. Vaimo! Miksi meillä on Korean vaarikaupissa suoraan niin hänen työntekijä, kun ne liukkuu esiin ja saattaa tilaa. Everything can be overnight. The question is how much it is.